Etätyö nyt ja tulevaisuudessa. Äänessä Jaana Mähönen ja Satu Hovisalmi. Ensin katsotaan vähän etätyötä ja työhyvinvointia ja mitä sinne kuuluu tänään. Etätyön vakiinnuttua työt sujuvat ja työtavat, työvälineet on tullut tutuiksi, mutta yhteisöllisyys ja innovointi kärsivät ja koetaan myös, että yksinäisyys on lisääntynyt. Yhteenkuuluvuus on kuitenkin osa meidän kaikkia perustarpeita myös työelämässä. Ja yhteenkuuluvuus vaikuttaa työmotivaatioon ja sen lisäksi myös siihen työhyvinvointiin. Eli siihen kannattaa panostaa. Ja tämmöisessä Miten Suomi voi? -tutkimuksessa huomattiin, että joka neljäs kuuluu työuupumuksen riskiryhmään. Eli tämä on aika suuri prosenttiosuus meistä kuitenkin. Ja tämmöiset kognitiiviset häiriöt, kuten tämmöiset muistin ja tarkkaavaisuuden heikentymiset, niin ovat nyt kasvussa olleet. Ja alle 36-vuotiaista yksinäisyyttä kokee joka kolmas ja vanhemmissa ikäluokissa joka neljäs. Eli näihin asioihin kannattaa ehdottomasti kiinnittää huomiota. Aiemmin hybridityössä hyvinvointi oli parempaa kuin etätyössä, mutta nyt erot on sitten kuitenkin tasoittuneet. Eli hybridityössä ja etätyössä voidaan aika lailla ihan samalla tavalla. Ja tämä voi johtua siitä, että joskus etätyö voi auttaa meitä säästämään voimia. Mutta sitten toisaalta yhä yksinäisyys on etätyössä kuitenkin lisääntynyt. On myös havaittu, että johtajilla ja esihenkilöillä voi olla haasteita luottaa työntekijöihin etätyössä. Eli tulee semmoinen kokemus työntekijöille, että ehkä esihenkilöt ei luota heidän tekevän työnsä hyvin. Ja toisaalta sitten taas ehkä myös esihenkilöillä saattaa olla epäilys, että ne työt ei siellä etänä suju yhtä hyvin kuin esimerkiksi toimistolla. Tämä aihe on herättänyt myös keskustelua julkisuudessa. Tässä on muutamia otsikoita tästä syksyn 2023 eri uutiskanavista. Ja tässä on ehkä huomioitavaa, että esimerkiksi myös Zoom, joka on saanut huikea kasvua tämän etätyöpuumin myötä, niin on määrännyt henkilöstönsä osittain palaamaan takaisin toimistolle. Ja tässä on ollut paljon keskustelua myös siitä, että miten sitä etätyötä tehdään, tarvitaanko jonkunnäköisiä pelisääntöjä ja pakollisia toimistopäiviä. No tosiaan, kun työhyvinvoinnissa on yhä parantamisen varaa, niin kuinka sitten sitä voidaan lähteä parantamaan? Niin tässä on Työterveyslaitoksen suosituksia. Eka suositus on se, että lisätään työntekijöiden itsenäisyyttä ja mahdollisuuksia oppia uutta. Ja tämä voidaan tehdä vaikka niin, että tarjotaan innostavia ja haastavia työtehtäviä ja sitten toisaalta annetaan mahdollisuus vaikuttaa itse siihen, kuinka sitä työtä tehdään. Ja toisena täällä on se, että kiinnitetään huomiota työn myönteisiin tuloksiin, eli jaetaan onnistumisia yhdessä. Juhlitaan, kun joku tavoite saavutetaan. Ja kolmas on, että rakennetaan yhteisöllisyyttä. Ja me ei tänään nyt puhuta tästä yhteisöllisyydestä niin paljon, mutta meillä on tuolla monipaikkahankkeella semmoinen video, jonka voi katsoa sitten, jossa puhutaan siitä lisää. Ja neljäs kohta on, että kehitetään työtä yhdessä niin, että ne työntekijät itse kokee, että he saa vaikuttaa siihen, että kuinka työtä tehdään. Ja organisoidaan työt niin, että yksittäisen työntekijää ei kohdistu kohtuuttomia tai ristiriitaisia odotuksia. Ja viimeisenä tässä listassa on semmoinen, että johtamisen pitäisi olla palvelutehtävä. Eli työntekijöitä tulisi arvostaa ja rohkaista, ja johtaja on se, joka sitten sinua auttaa tekemään ja olemaan parempi työssäsi. No seuraavaksi katsotaan vähän sitten etätyötä ja etätyön tuottavuutta. No kun mietitään tuottavuutta ylipäätään, niin tuottavuuttahan voi kasvattaa talousteorioiden mukaan tavallaan ne pääomat, koneet, laitteet ja sitten toisaalta myös se henkilöstön osaaminen.
Mutta sitten kun me puhutaan kokonaistuottavuudesta, niin suurin osa siitä tuottavuuskasvusta tulee sen kokonaistuottavuuden kasvusta, eli jopa 2/3. Ja tähän kokonaistuottavuuteen taas vaikuttaa niiden koneiden ja laitteiden sijaan se, että miten työoloilla vahvistetaan työhyvinvointia, miten siellä työyhteisössä organisaatiossa osataan hyödyntää sitä olemassa olevaa tietoa, mitä sinne tulee, ja sitä osaamista. Ja miten työyhteisössä opitaan ja synnytetään uutta osaamista, tai minkälaisia verkostoja ja kumppanuuksia rakennetaan. Eli käytännössä siihen vaikuttaakin se, että miten siellä tuetaan vaikka innovointia, ideointia, ja se vaikuttaa siihen tuottavuuteen. Ja on tehty paljon näitä erilaisia tutkimuksia siitä, että onko lähi- vai etätyö tuottavampaa. Ja tyypillisesti on kaksi tapaa niitä tehdä. Toinen tapa on se, että tehdään tämmöisiä kyselytutkimuksia, joilla arvioi, joko työntekijä itse arvioi omaa suoriutumista, tai sitten esihenkilöt arvioi alaisten työsuoritusta. No sitten toinen tapa on tehdä tämmöisiä vertailututkimuksia, jossa arvioidaan taas sitten niitä etä- ja lähityön tuloksia. Ja näissä molemmissa tavoissa on omat haasteensa. Eli kyselyiden haasteena on toki se, että ne on täysin subjektiivisia, että siellä on aina henkilön oma kokemus, tai sitten se on niin kuin esihenkilön näkemys siitä alaisen työsuorituksesta. Ja vertailun haasteena on taas puolestaan se, että se jättää huomiota kaikki ne etätyön taustalla vaikuttavat seikat, jotka on työolosuhteet, työvälineet, osaamistaso tai sitten etätyön johtamiskäytännöt. Ja tästä syystä yksittäisten tutkimusten perusteella ei kannata tehdä johtopäätöksiä siitä etätyön tuottavuudesta. Eli jossain tilanteessahan voi näyttää esimerkiksi siltä, että etätyö on vähemmän tuottavampaa. Mutta sitten jos aletaan tarkastelemaan tai katselemaan tarkemmin niitä työolosuhteita, niin voi ollakin, että henkilö on juuri aloittanut. Hänen perehdytystään ei ole ehkä ehditty vielä hoitaa kunnolla tai etätyön perehdytyskäytännöt ei ole ihan niin kuin täydelliset. Ja sitten se johtuukin tällaisesta asiasta, että se etätyö on vähemmän tuottavampaa, eikä niinkään siitä, että tehdäänkö se toimistolla vai etänä. Ja heikkoa tuottavuutta ei muutenkaan kannata laittaa suoraan etätyön piikkiin, jos etätyötä tekevillä ihmisillä puuttuu edellytykset olla tuottavia. Eli vuorovaikutuksen pitää toimia, yhteiset tavoitteet pitäisi olla selkeitä, niin silloin tuottavuus ei kärsi samalla tavalla. Ja viisaan työn ytimessä on se, että tunnistetaan ne meidän ydintehtävät. Mitä me ollaan, mikä on siinä meidän työssä se tärkein asia, mitä meidän pitää tehdä, ja keskitytään niihin. Ja ymmärretään se, että kiire ei ole yhtä kuin aikaansaaminen. Ja on tärkeää tunnistaa, mistä se kiire johtuu, ja puhua siitä ääneen. Eli onko meillä vain yksinkertaisesti vaikka liikaa työtehtäviä, joilla on kiireellinen aikataulu? Vai onko se vain niin, että siellä on vaikka yksi kiireellinen tehtävä ja meille tulee semmoinen paineen tuntu siitä yhdestä kiireellisestä tehtävästä? Eli kannattaa miettiä ihan analysoida, mistä kiire johtuu. Ja kannattaa keskittyä yhteen asiaan kerrallaan ja unohtaa multitaskaus. Mehän ei oikeasti monikaan meistä tai suurin osa meistä ei pysty multitaskaamaan, vaan me yksinkertaisesti vaihdetaan meidän huomiota asiasta toiseen. Ja tämä on meidän aivoille todella kuormittava. Ja vireystilaa voidaan myös sillä tavalla säilyttää, että pidetään huolta palautumisesta. Harva meistä palautuu riittävästi ihan vaan sillä, että illalla palautuu, vaan tarvitaan myös ne tauot siihen päivään. Ja sitten voidaan kiinnittää myös siihen työn paikkaan huomiota. Että joskus kotona voi olla helpompi keskittyä, niin silloin voi tehdä kotona ne asiat, jotka vaatii eniten keskittymistä. Ja sitten taas, jos tarvitaan paikkaa jonkinlaista luovuutta, niin voi olla helpompi mennä johonkin semmoiseen luovuutta ruokivaan ympäristöön, kuten vaikka kahvila.
Tässä on voinut edellisten perusteella ja havaita, että tuottavuuden ja työhyvinvoinnin taustalla on samoja tekijöitä, kuten esimerkiksi toimiva vuorovaikutus työyhteisössä ja sitten toisaalta ne selkeät tavoitteet siinä työn tekemisessä. Eli tiedetään se iso kuva, mitä ollaan tekemässä ja mitä tavoitellaan. Ja panostamalla työyhteisössä psykologiseen turvallisuuteen voidaan tukea sitä innovointia, mikä taas lisää sitä tuottavuutta. Ja sitten samalla se voi ruokkia sitä työntekijöiden uteliaisuutta ja luovuutta. Ja nämähän on keskeisiä työhyvinvoinnin pilareita myöskin nämä psykologisen turvallisuuden tekijät. Ja työyhteisön osaamisen kehittämistä tukemalla voidaan lisätä myös työmotivaatiota. Eli kun havaitaan, että voidaan siihen oman osaamisen kehittämiseen vaikuttaa, niin se siitä työstä tulee motivoivampaa. Sitten puhutaan vähän tulevaisuusnäkökulmista ja etätyöstä. Meillä on 4 tekijää, jotka tulee muuttaa Suomea ja maailmaa suuresti. Eli yksi on tämmöinen teknologian muutos. Eli meidän teknologiahan kehittyy hurjaa vauhtia ja se tulee vaikuttaa totta kai moneen asiaan. Sitten on tämmöinen ajattelu- ja toimintatavan muutos. Eli me ei enää toimitakaan ihan samalla tavalla kuin aiemmin. Tavallaan tapahtuu myös semmoinen työn murros tässä näin, että työtä ei välttämättä esimerkiksi tehdä enää niin kuin toimistolla tai samalla tavalla kuin aiemmin. Ja sitten on ilmastonmuutos. Ja ilmastonmuutoshan on jo kriisi, ja se on huomioitava kaikessa. Ja sen lisäksi meillä on ikääntyvä ja monimuotoistuva väestö. Eli 2035 mennessä noin 40% nykyisestä työvoimasta tulee olemaan eläkkeellä. Eli tämä on huomioitava siinä, että mitä me tulevaisuudessa tehdään ja miten me tullaan pärjäämään. Ja muutenkin työpaikat tulee monimuotoistumaan, eli sinne tulee erilaisia ihmisiä erilaisista kulttuureista. No, ikääntyvästä väestöstä vielä, että kun tosiaan se 40% nykyisestä työvoimasta tulee olemaan eläkkeellä 2035, niin tätä voidaan alkaa huomioida esimerkiksi sillä tavalla, että hyvissä ajoin aletaan miettiä, että kun henkilö ikääntyy, niin voidaanko sen henkilön työtehtäviä muokata niin, että jos hän haluaa, niin hän voisi jatkaa työelämässä vielä vähän pidempään. Ja esimerkiksi etätyö voi periaatteessa mahdollistaa sen, että niistä työtehtävistä tulee vaikka vähemmän fyysisesti raskaita. Tässä meillä on esimerkkinä tämmöinen sairaanhoitajan etätyötehtävä, missä hän tarvitsee kyllä niin kuin kokemuksen tuomaa osaamista mutta sitten toisaalta ei tarvitse vaikka nostaa potilaita. Eli tavallaan, jos mietitään ne työtehtävät uusiksi, niin sieltä voisi löytyä sellaisia työtehtäviä, missä se henkilön työkokemus on valttia, mutta sitten se fyysinen vaatimus siinä työssä vähenee. No, sen lisäksi, että me voidaan miettiä sitä, että kuinka henkilöt voi jatkaa työelämässä mahdollisimman pitkään, niin meidän kannattaa totta kai myös miettiä, että miten me saadaan ne nuoret kiinnostamaan työpaikoista, miten saadaan nuoret töihin. Niin perehdyttäminen on yksi asia ja yhteisöllisyyden rakentaminen, mihin kannattaa erityisesti kiinnittää huomiota. Että hyvällä perehdytyksellä niin ne nuoret saadaan paremmin sitoutumaan siihen meidän työhön, paremmin mukaan työyhteisöön. Ja sitten yksi tämmöinen hyvän työelämän mahdollistaja on myös oppiva kulttuuri organisaatiossa. Eli että se kulttuuri olisi mahdollisimman paljon sellaista, että tuettaisiin jatkuvaa oppimista. Että kaikilla olisi aikaa vähän oppia jotain uutta työssä. Kehittyvät teknologiat, digitalisaatio ja muuttuvat organisaatiot vaatii sitä jatkuvaa oppimista. Ja esimerkiksi innovointi tai ideointi etänä, se vaatii myös teknologiaosaamista. Eli tavallaan pystytään hyödyntämään niitä järjestelmiä tai alustoja, missä sitä innovointia voidaan tehdä. Eikä se edellytä sitten aina sitä, että tehdään sitä yhdessä toimistolla. Jatkuvaa oppimista ja osaamisen
päivitystä kannattaa myös miettiä, että voisiko sitä tehdä sillä tavalla vähän ohi sen henkilön oman työnkuvan. Ja se mahdollistaa sen, että sitten jos tulee esimerkiksi siirtymiä vaikkapa eläkkeelle tai muuten tämmöisiä luonnollisia työpaikanvaihdoksia tai muita, niin sitten meillä on niin kuin sitä osaamista vähän laajemmin siellä talossa ja sitten voidaan tehdä tämmöisiä joustoja tehtävissä ja vastuissa, eikä se osaaminen siirry sitten aina yhden henkilön mukana. Ja työntekijöiden koulutus ja oppimisen tukeminen kannattaa nähdä myös sijoituksena yrityksen tulevaisuuteen. Eli sillä tavalla, että se voi kehittää myös sitä yrityksen toimintaa, kun meillä on osaavaa henkilöstöä. Digi- ja väestötietoviraston digitaitoraportti vuodelta 2022 nostaa digirohkeuden tärkeäksi tulevaisuuden digiosaamisen osa-alueeksi. Ja digirohkeus viittaa siihen, että uskalletaan ottaa käyttöön uusia digitaalisia laitteita ja palveluita ja myös kehittyä niiden käyttäjänä. Ja tätä varten tarvitaan ensinnäkin ympäristö, joka kannustaa oppimaan, joka antaa niinku tilaa siihen osaamisen kehittämiseen, kokeiluihin ja ehkä myös siihen mahdollistaa, että voidaan tehdä turvallisesti niitä virheitä. Ja sitten järjestetään aikaa oppimiselle. Eli niin, että ei jätetä sitä vastuuta tästä yksilölle, että se olisi hänen tehtävänsä miettiä, että miten sinne kiireiseen työpäivään tai aikaan voi sitten opetella niitä lisäosaamisia, vaan että se on myös niin kuin organisaation vastuulla, että siihen kannustetaan. No, me ollaan sitten monipaikkahankkeessa vähän mietitty myös ratkaisuja osaajapulaan ja kohtaanto-ongelman helpottamiseksi, koska ajatus meidän hankkeen takana oli se, että etätyön avulla voitaisiin löytää ratkaisuja näihin ongelmiin. No, esimerkiksi tuollaisessa kauppakamarin osaajakyselyssä, niin siellä huomattiin, että yritysten suuret tarve kohdistuu kuitenkin ammatillisiin osaajiin, ja useita näistä tehtävistä ei voi tehdä etänä. Eli jos sun pitää hitsata, niin sun pitää hitsata. Valitettavasti se ei onnistu kotona. Mutta jos työtehtäviä pilkottaisiin, niin sieltä kenties voisi löytyä tämmöisiä työtehtäviä, jotka sitten kuitenkin onnistuu etänä. Eli vaikka koko työ ei onnistu etänä, niin siellä saattaa olla semmoisia osa-asia, jotka onnistus etänä. Meillä on tähän tullut semmoinen malli tai menetelmä monipaikkahankkeesta, joka löytyy sitten meidän materiaalipankista. Ihan vapaasti sieltä voi siihen tutustua. Ja sitten taas asiantuntijatehtävissä etätyö voi olla semmoinen, että se lisää sen organisaation vetovoimaa tai pitovoimaa. Eli sitä kautta voidaan saada ihan parhaita osaajia tai sitten voidaan pitää kiinni niistä olemassa olevista työntekijöistä. Ja rekrytointi ja perehdyttäminen on myös tärkeää osa-asiaa sitten tämmöisessä osaajapulaan ja kohtaanto-ongelman helpottamiseksi. Ja mitä muuta voitaisiin tehdä, niin voitaisiin etsiä ja tarjota täsmätyökykyisille töitä. Eli esimerkiksi työmyötoilua voisi hyödyntää, että jos meillä on joku ihan huipputekijä, joka ei kykene välttämättä tekemään aivan kaikkia työtehtäviä, niin voitaisiin työmuotoilulla sitten löytää tällaisille henkilöille töitä. Ja sitten me voitaisiin kannustaa kouluttamaan ihmisiä työvoimapula-aloille. Eli jos oma ala ei tarjoa töitä, niin jonkinlainen kannustin voisi toimia siinä, että henkilöstö kouluttautuu sellaiselle alalle, missä on töitä. Esimerkiksi Tanskassa tämmöinen tuki, joka on niin kuin sitten, että maksataan 20% korkeampaa tukea näille henkilöille, jotka lähtee kouluttautumaan työvoimapula-aloille. Ja sitten mitä muuta me voitaisiin tehdä osaajapulan helpottamiseksi, niin olisi se, että mietittäisiin oikeasti, mitä se tehtävä vaatii. Eli ei vaadittaisi sellaisia joulupukilistoja, joissa toivotaan kaikkea mahdollista niiltä osaajilta, vaan mietitään oikeasti, että mikä on se merkityksellinen asia sen työtehtävän hoitoon. No, rekrytoinnin ja perehdyttämisen
ohella on tärkeää myös huolehtia sitouttamisesta, eli siitä, että saadaan pidettyä ne osaajat siellä talossa. Ja tässä on esitelty muutamia ratkaisuja siihen. Eli ensimmäisenä on se, että tuetaan sitä jatkuvaa oppimista. Eli mahdollistetaan se, että henkilöstö oppii koko ajan jotain uutta ja kehittää osaamista. Ja toisaalta myös ylläpidetään sitä osaamista. Tarjotaan ja järjestetään siihen mahdollisuuksia. Toinen on, että huomioidaan työntekijöiden erilaisuus. Eli puhuttiin aiemmin tuosta monimuotoistuvasta työelämästä ja meillä on paljon erilaisia, ihmisiä tulee eri kulttuureissa, on eri neurodiversiteetin haasteita ja muuten mitä tulee sitten eri taustoista ihmisiä. Eli huomioidaan se työntekijöiden erilaisuus ja sitten esimerkiksi työtehtävien muotoilulla, työn muotoilulla lähdetään miettimään siihen ratkaisuja. No sitten pidetään jo olemassa olevista työntekijöistä huolta, että he jaksaa mahdollisimman pitkään ja toisaalta jaksaa myös hyvin siellä työelämässä. Eli tarjotaan mahdollisuuksia huolehtia siitä työterveydestä, työhyvinvoinnista ja ehkä siellä työuran loppupäässä esimerkiksi mietitään sitten työn muotoilun keinoilla, miten voidaan vaikka keventää niitä työtehtäviä. Ja kehitetään sitä työelämää kokonaisuutena. Eli ei mietitä enää niinkään sitä aikaa tai paikkaa, missä sitä työtä tehdään, vaan mitä tehdään sitä työtä siellä, mikä sopii parhaiten siihen työn luonteeseen, työtehtävään, mutta myös ehkä siihen työntekijän tilanteeseen. Eli keskitytään enemmän siihen työn kokonaisuuteen. Ja etätyö on tulevaisuudessakin kilpailuetu, eli kyse on ennen kaikkea siitä joustavuudesta ja siitä, että ihmiset saisivat olla omana itsenään osa sitä yhteisöä ja heillä olisi sitten mahdollisuus vaikuttaa siihen työskentelyynsä itse edes jossain määrin. Tämä on tärkeää, tämä tuo meille merkityksellisyyttä, tämä tekee työstä kivaa ja näin me voidaan työssä paremmin. Ja kiitoksia tästä ja Monipaikasta löytyy lisää tuolta Monipaikan verkkosivuilta.